nyt kerran elämässä tää peli. Ei tää ländää ikinä tätä duelia. Ja se ei maksa ikinä, mutta olisiko once in the... Niin kuin nyt esimerkiksi lainataan kaikki, niin oltais miljonääreja. No se on siinä. Se on siinä. 9. Laina 1 vielä. Noniin. Okei, toi paskin premikka, mutta on nää nyt vittu napea. Niin, se on siinä. Tää on sen 4 vs. Tää on muuten sitten paljon. Eiks ookin? Paskimmat premikat on noin... On jopa yllättävän pieni. Mut en mä tiedä paljon tää. Onks tää yllättävän pieni? Ei tää oo vattu tässä kilo. Onks tää kilo? Rimo, onks tää kilo? Onks enää paljon? Antaa arvoksia. No Korppi sanoi, että onnea osallistujille. No niin on tässä profiitit. Pakko jotain olla. Katsotaan. 7,5. 600. Joo, yllättävän pieni. Älä vielä meno. Voit saat kirjoittaa jo voittoa. Tuo oli aika hieno kooli. Vitu nice. Tää kerran. No lisää voi olla tulossa. Ja toi oli siis niinku semi-trolli 4 vs, mutta otetaan vastaan. Ja antoi kaikki pienet kertoilut myös siinä. Ja pelkkää paskaa penikka oli siinä välissä. Ja Brackmall on vielä se, että jos ne vailit olisi ollut alussa, niin se maksaa sitä parasta niinku vaihtia. Joo. Niin se olisi ollut Parempi. niinku vitusti parempi, jos se olisi ollut alussa. Sitten se olisi ollut ihan siis sick. Mulla on jotenkin fiilis, että tää voi vielä... Tää skripti antaa uuden. Vikalla. No siihen molemmat. Toi olisi paremmin premikkaa. Ehkä me otetaan sen. Aika hyvä. Vitun noin. Kyllä. Nyt Kubes 2 voisi seurata. No, tässä pitäisi saada ne hyvät pikit. Pikkaa hyvin. En mä osaa. Anna koita. Juhalla oli joku Mä oon joskus. Ei tähän ei oo mitään taktiikkaa. Saatiin 2 väriä, mut 5 pinniä on. Huono. Siis... Kyllä se pystyy. Osuu 2 Xään. Tää on napero. Tää on napero. Mun mielestä. Jos mä nyt ihan väärin muista tätä peliä, niin... Älä kuse. Ei kun me pysyy koko Bonarin ajan. Eiks tää on nyt ihan vitumoinen napero? Ei ole. Mun mielestä se maksaa joka spinnillä ton vähintään. Tää? Miten joka spinnillä? Kun ne pysyy ne vitun kelposet. Oho! Tää sekos. Hei. Mitä? Joo. Ja noin kertoimet nousee, kun tulee lisää noita kelposia. Siis tää sekos. Kato lisää. Tää sekos ihan täysin. Mieti kun se konnektaa ton vielä tohon. Joo, sit ollaan patta ja... Sit ollaan äärellä. Joo. Toi tosta. Jep. Tai 3 X kiinni tuolta vasemmalta, tulee kätty varmaan. Se on kerroin taas. Anna, nyt on kimpa. Tosta. Kubes 2. Sinne. Saatana jäi piippu. Kubes 2. Jäi piippuja, onko se 1.2? Piippu jäi. Mitä vittua? Piiputettu 1.2 keino. Otetaan vasta. Jäi ihan vituun piippuun toi bonus. Tätä nyt kielo puutetaan. Tän takia sä oot tätä peliä nyt viime aikoina halunnut. Joo, siis... Tää ei oo ikinä ollut lempipelejä, mutta aina kun mä näen sen tossa, niin jotenkin alkaa hivottaa se tarjouksia. No se on tästä sitten Kimpan isoimmat voitot. #2 YouTube-video taattu. Kyllä. Hello YouTube. Kubes 2. Mun piti niinku varmistaa, että se kerran pyörähtää, että kaikki, toihan joka spinnillä vähintään se sama kuin... Joo. On siellä, että eihän mä nyt muista tätä peliä väärin. Et se koska tää nyt tää peli. Maksaako tääkin nyt vielä? 10 vaili heti. Toi käy. Toi on nähty kyllä monta kertaa. En mä usko Kubes. Pitäisikö koettaa soittaa kaverille, onko se hengissä? Kui? Ihan vaan varmistaa. Hei! Nyt alkaa näyttää hyvältä. Mä kokeilen. Oi! Tää on sekaisin. Tää on sekaisin nyt. Nyt tää sekos. Plus pinnejä. Niin. 10 X tuolla. Tää sekos. Kimpat on Se on Hello YouTube taas. bussa. Ja premiikkaa. Mitä vittua? Hand of Midas. Missä Silli? Ja meikä puhelin vittu korvalla. Missä Silli? Jokainen spinni on maksuspinni. Tää oli vähän huonompi kuin ei ollut premiikkaa. Siellä on. Siis miten kun Silli ei oo muuten paikalla. Tai siis Hurmo Silli uudella identiteetillä. Premiikat päätyy tää tarttis.
Nyt tällä setupilla tää on maksanut vasta 500 XL vasta, mutta mun mielestä täytyisi olla käytti julkisessa. Nyt premiikat päätyy Vikaleen 1000. Miten tää voi maksaa vaan 600 jotain XL? Kaikkia ei setu, mutta ehkä me otetaan. Näitä tulee koko ajan näitä voittoja tässä. Tästä saa aika hyvää hello YouTube. Se on kimppapäivä tänään. Terve YouTube joo. Terve joo YouTubelle. Sitten tulee taas peli mikä ei maksa mitään. Älä sano noin kun kaikki maksaa. Eli meillä on profittia ihan vitusti. Niin joo. Vitsi. Vittu. Tää on mulle maksanut. Mä oon joskus saanut tästä ison base game. Mä oon voittanut yhden kisan tässä. Mä muistan sen. Ja vitun vataa. Ja kolmas kattelin Bonarilla. Ekalla spinnillä yli 4000 X yhteen vitun tötteröön. Jotenkin, en tiedä vielä miten. Tähän saa varmaan turbon laittaa. Joo. Ois voinut siis ottaa arvoa. Niin ois. Siis ois oikein. Paitsi mikä tääkin se. Mitä tää Tääkin sekosi. Ei. En mä oo ikinä nähnyt. Ei, mitä? Joku vitun riilo. No tää on ihan vitun sekaisin. Tää sekosi ihan tää. Mitä? Ei kai. Tää sekosi ihan täysin. Mantila ei pysty ymmärtämään. Ei tässä oo mitään järkeä. Nyt kultaista paskaa. Ei tää tämmösiä maksa ikinä. Ei, Mitä? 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 Mitä tää tekee? Siis nyt kaikki pelit sekosi. Siis tää on tästä ihan kättä. No onhan tää nyt ihan vitun vauhaa. Mitä? Eikö meillä ole yli tupla starttia? No on. On. Tai ajalla. Äädärin kanssa yli tupla. Hyvä startti. Hyvä startti. Villi. Tärkeä. Tää on normi, tää on tuusala, jos tästä. Kato. Tai Screen ja Villi, niin alkaa nyt tapahtua. Joo. Tää voi maksaa koko vitu kunti. 40 sentin metriä tuli edes pois kotiin. Se oli joku 3 kiloa. Ja 38. Sieltä tänne saada. Kato. Hei! Tää builda on oikeesti ihan saatana. Joo. Paikas. Joo. Jatkuu vieläkin. Joo. Joo. Hetkinen. Oikeesti. Tähden. Nyt kun otat riimantua tähän, niin me ei ottaa melkein paidan pois siinä vaiheessa. En ihan. Kyllä se voi vähän varjonyrkkeellä, jos tulee ree. Jep. Joo, varjot voi antaa. Oikeeseen kohtaan vielä. Joo. Oi! Pikkuvarjot. Mulla on vesilasi kädessä. Ota vittu. Pitääkö pyöräyttää? Pitääkö alkaa tappelemaan? Pitääkö pyöräyttää? Pitää alkaa tappelemaan kunnolla. No Ei saatana. Sitten. Miten vitussa ne tulee? Mikä vitu tuplatiputus? No nyt enää voit käppivoiton näistä. Ei jos enää Tähdet. mikä bildi tulee. Ihana bildi. Kato, Punainen. Ihan soiras. 12 spinniä jäljellä. Pyöräytys. Pyöräytys sitä On peliä. profiitilla tän jälkeen. Miten toi? Miten toi osuu? Ei. Rauha. Täyspunainen aika. Säys punainen. Toi oli eka spin. Ei. Joo, pari spinniä mahtuu. Poika lipaisuudet sieltä. Se antaa nyt. Yksi Toinen reikä. ehkä vielä. Nyt alkaa osumaan. Just. Ja liilat osuu aika reilusti. Joo. Ei osu. Aika reilusti. Joo. Se osuu reilusti. Joo. Joo. Hyvään kohtaan. Mistä se löysi tuon? Hyvään kohtaan. Sitten 4 spin. Vittu, pelkkiä osumia. Joo. Ei. Vähän niinku reunalta meni noista isoista kertoimista. Liilat osuu. Ui saatana. Joo. Vihreät tulee. Vihreät Ui. tulee. Napero. Sitten. Joo. Nyt kova. Nyt on money spin. Nyt tähtää mantilla. Nyt vittu tähtää. Ai saatana. On se hyvä. Kato jo, että se... Vuosilmi osto on se sairas. Ja näitten availun jälkeen tulee varma kotiutus sitten. Nyt pitää tehdä vähän töitä, että päästään alkustartissa. Tässä on mun äänet täysillä. Mikä oli 1045, niin vähän pitää töitä, että päästään... Ei vittu, tässä pitää ländää taas joku 100 ja 100 spinniä. 50, ihan fine. Ihan fine. Retrickeri on aina käytännön maksmin, jos sitä ei tule ikinä. Tää voi nauttia. Mä tykkäsin näistä koodista. Mitä siis pitää saada? Vaindeja.
tulee taas kerran voit. Ei Deadspin. Vaille. Ja pöllöjä. Pöllöt päätyy maksaa. Tuo nyt vaille. Ei yllä sinne. Kissatkin on ihan hyvä symboli. Todella huonoa työstöä tähän mennessä. Vittu! No se on napea. Onko se noin paljon? Joo, se on napea. Mä en tiedä, että tuo maksaa noin saada. Joo, niitä oli aika paljon tossa. Aika rare spin. Mut tästä ei voi jäädä tappiolle enää. Se on tosi vaikea taas, mutta viimeksi sanottiin sama. Niin. Alkoi hyvin. Toi oli aika rare spin. Tosta saa laittaa markkeria. Säätelee. Missä VS? Se on siinä. Vittiä, mä menee päättyy. 20. Vai No niin, se on muuten sitten paljon rahaa. Saatiin se profiittikotitus tästäkin kimpusta. Yes. Maksettiin alkuperäisen lähtökassan meille. No niin. Rahaa. Vähän piti punnertaa jo. Napseli. Markkeri. Voittovideo. Vähän piti punnertaa. 999. Hello YouTube. Hello. Hello, moi moi.